Thank you.
Ja tämä läikkää. No menee, se elää siinä. Mitä tässä pitää vaikka pelaa tai? Joo, mä menin joo. Katsotaan, onko se niin hyvä? Että se on, ja se sano mitä pitää. Siinä on semmoinen pieni juttu. Tämä meni. Ei, kun sitä on monta pelastaa.
Ja mennä. Nyt se menee S-näkin.